for you now. You got 2 minutes of my time, and I don't really break too easily, but I'm worth it, 'cause I'll slip into your dreams tonight. Oh, so give me your all. I'll take it to Mars. Oh, I'll stick like glue inside your mind. Just watch me breaking your sweat. You're falling into me, touch me. I swear you would do anything that I want, so keep us awake till the dawn. Ooh, baby, feel free. I wanna make you sweat on me. I wanna make you sweat on me. I got you wrapped around my finger, but don't you try to call me tomorrow. There's nothing personal in having a little fun. You wait and see if it's worth your while. So give me your all. I'll take it to Mars. Oh, I'll stick like glue inside your mind. Just watch me breaking your sweat. You're falling into me, touch me. I swear you would do anything that I want, so keep us awake till the dawn. Ooh, baby, feel free. I wanna make you sweat on me. Hyvä homma jätkät päästä näin nopeasti paikalle. Meillä on nimittäin tilanne se, että 10 000 täyttyy ihan minä hetkenä hyvänsä. Ja kertokaa, että meillä olisi edes joku idea, mitä me tehdään 10 000 spesiaaliksi. Pale? Mitä olisi semmonen idea, jos lähdetään sille Ahvenlammelle kalastamaan ja kutsutaan kaikki meidän seuraat meidän mukaan? Mut hei, meillä on niinku melkein 10 000 fania jo nyt, et mieti, jos edes puolet niistä tulisi sinne, niin eihän me mahduta sinne lammelle. Kyllähän meidän pakko mennä kalaa jonnekin isommalle järvelle. Ei tää kyllä mikään jymymenestys ollut. Joo, ehkä ei nyt kuitenkaan se paras idea. Mutta mitä sitten sellainen, mitä me ollaan oikeastaan jo aikaisemminkin mietitty, että esimerkiksi kaikkien oppaiden veneissä, niissä on ne kaikki siisit sponsoritarrat ja niin kuin visuaalisesti hienon näköisiä veneitä, niin jos me laittaisiin johonkin autoon, oikeasti kerrankin nyt kunnolla hienot urpoteippaukset, tarrat, logot, kaikki systeemit ihan viimeisen päälle. Mutta eikö se aika kallista lähteä tekemään tommosia teippauksia, että en tiedä, olisiko järkevämpi, jos mä itse maalattais vaan. Löytyykö meiltä oikeasti taitoa tollaseen? Niin, kyllä mä veikkaan, että meidän taidolla pystyttäisiin jotain ihan järkevää saamaan aikaan. Mä oon käynyt kuvisluokallakin.
Okei, hei kundi. Stop. Tässä on niinku mitään järkeä taas tässä ideassa. Me ei todellakaan olla mitään artisteja. Kuka meistä osaa piirtää, vaikka sä nyt oot käynyt kuvisluokan. Epäilet sä oikeesti niinku mun kädentaitoja ja kädenjälkeet. Säkin oot niinku Olivinas niin muusikko, niin ehkä on parempi, että sä teet meille joku biisi. Ola, jonka ympäriltä kympit viedään, Tepi, jonka kalainkat mieleen ei jää, Jani, jonka hermot ovat raastin rautaa hioneet. Pale, joka ympäriltä karpit onkii, Niko, jonka sukunimi mieleen ei jää, Tepi, jonka venessä on uudet enkat ja lavetit. Ola, jonka ympäriltä kympit viedään, Tepi, jonka kalainkat mieleen ei jää, Jani, jonka hermot ovat raastin rautaa hioneet. Pale, joka ympäriltä karpit onkii, Niko, jonka sukunimi mieleen ei jää, Tepi, jonka venessä on uudet enkat ja lavetit. Joo, no ei. Mitä jos nyt vaan unohdetaan nämä hullunkuriset ideat ja lähdetään vaikka yhdessä juhlimaan tätä meidän hienoa saavutusta jonnekin? Mennään johonkin hyvään ravintolaan. Hyvää safkaa ja hyvää juomaa. Pukeudutaan hyvin ja pidetään hauskaa. Kut hei! Me ei olla noin vanhoja. Me ei mitään tollasta tehdä, vaan me pidetään oikeesti ihan rehelliset kunnon kotibileet. Bileiden jälkeen, syystä tai toisesta, kukaan ei enää muistanut suunnitella 10 000 spessua. Jotta ihan kaikki asiat nyt ei unohtuisi, niin vilkaistaan läpi, mitä kaikkea tähän 6 vuoteen on mahtunut.